Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Hyvää iltaa. Tämän retrosarjan nimi on Karpon parhaat. Hyvä tai paras ovat suhteellisia käsitteitä. Tänään nähtävä ohjelma jakoi ihmisiä voimakkaasti. Työtoverini sanoi, että tällaista paskaa hän ei olisi minulta odottanut. Toisaalta monet ihmiset olivat haltioissaan. En pyydä teiltä arvioita enkä tyylipisteitä. Esitän vain yhdenlaisen ajankuvan 20 ja 30 vuoden takaa. On tärkeää, että te kaikki rukoilette. Tämä rukous voi tapahtua niin monessa muodossa. Se voi tapahtua hiljaisena rukouksena mielessä. Se voi tapahtua myöskin yleisen laulun kautta, laulun aikana. En tiedä, miksi Jumala sitoo niin usein toimintansa sellaisiin muotoihin, että ne meitä vähän ihmetyttävät, jonkinlaisiin kuulutuksiin. Usein olemme nähneet ihmisten kaatuvan Pyhän Hengen kosketuksesta. En tiedä, miten hän toimii tänään. Ei sillä ole mitään väliä, mitkä ovat hänen muotonsa. Pääasia on, että hän koskee. Sanan ja rukouksen ilta Alppilan kirkossa. Ensin ovat esiintyinä suomalaiset Trappin sisarukset Makkoset Lieksasta, 7 äidistään orvoksi jo varhain jäänyttä nuorta. Tämän ohjelman käsikirjoituksessa oli 3 pääosaa. Yksi oli tarkoitettu rukoilevalle pastorille Seppo Juntuselle ja toinen rukoilevien saarnamiesten parantamistoiminnasta väitöskirjan tehneelle tohtori Matti A. Miettiselle. Tohtori Miettinen kieltäytyi näkemästä minua ja osallistumasta ohjelmaan. Hän sanoo, ettei hänellä ole mitään syytä eikä tarvetta ryhtyä taisteluihin fanaatikkojen kanssa. Tämän ohjelman 3. pääosa kuuluu edesmenneelle helluntaisaarnaajalle Niilo Ylivainiolle. Tein hänestä 10 vuotta sitten reportaasin, josta osa esitetään tänään. Juuri tämän ohjelman lääkäri Miettinen näki ja sai siitä kimmokkeen ryhtyä tutkimaan uskonnollisia ihmeparantumisia. Lääkäri Miettinen palkittiin tohtorin arvolla tutkimuksestaan, jossa hän muun muassa totesi, ettei ihmeparannusta ole ja että ihmeparantumiset ovat vain elämyksiä. Samanlaisen mieltä virkistävän kokemuksen parannettava saattaisi saada, jos saarnamies hyppäisi alttarilla pituutta 8 metriä. Tohtori Miettisen väitöskirja sälyttää rukousparantajille ankaran vastuun. Kun ihminen ei vakuutteluista huolimatta parannu, pettymys on kova kokemus. Se merkitsee epäonnistumista elämässä, koska Jumala ei heitä kuullut, heidän uskonsa laatu ja määrä eivät sitä edellyttäneet. Väitöksistä huolimatta huoneet ovat täynnä, kun pastori Seppo Juntunen rukoilee. Hän rukoilee ihmisten paranemisen puolesta kirkoissa, ottamalla heitä vastaan yksityisesti ja saamalla 1000 kirjoitettuja esirukouspyyntöjä. Ihmisten hätä on todella laaja ja suuri, vaikka verotus kevenee, Eurooppa yhdentyy ja maassa on tulopoliittinen kokonaisratkaisu. Miksi te leikitte lääkäriä, eikö teidän tulisi koulutuksenne mukaan olla pappi? Olen pappi enkä leikin lääkäriä. Uskon kyllä, että se lääkäreitä ihmetyttää, että ihmiset voivat saada terveyden kirkossa ja heistä tuntuu siltä, että astutaan heidän alueelle. Tosiasiassa rukous on ollut kirkossa aina. Rukous myös sairaiden puolesta. Herramme Jeesuksen Kristuksen armoisen Jumalan rakkaus, Pyhän Hengen osallisuus rukous on kanssasi nyt aina ja iän kaikkisesti. Aamen. Älä pelkää. Armollasi ja rakkaudellasi kannattaa joka päivä. Pidät häntä turvissasi ja suojassasi. Nyt aina ja iän kaikkisesti. Aamen. Jeesuksen nimessä, Pyhässä Hengessä. Olen nähnyt ihmisten parantua hyvin monenlaisista sairauksista, vaikeista selkävioista, luustovioista, ihottumista, syövästä, diabeteksestä, migreeneistä, purentavioista, silmävaivoista, kuulovammoista, hyvin monenlaisista sairauksista. Tarvitseeko olla uskossa tullakseen parannetuksi?
Olen nähnyt myös ateistin parantua. Tosin sen jälkeen he ovat useimmiten tulleet uskoon. Seppo rukoili sen kasvaimen puolesta ja siinä ei mitään ihmeellistä tapahtunut, mutta sitten helmikuussa olin menossa leikkaukseen. Ja se oli ultraäänitutkimus ja siinä oli muutama lääkäri paikalla. Ja sitten yksi niistä sanoi minulle, että joo, että nyt on sellainen tapaus, että se on niin kuin hävinnyt kokonaan sieltä, että se on niin puhdas, että siellä ei ole missään mitään jälkiäkään enää mistään kasvaimesta. Sitten se vaan totesi, että mene kotiin. Eli rukous oli se parantava veitsi. No kyllä minä sen niin ajattelen. Voisin esimerkiksi ottaa erään helsinkiläiskollegani kertomuksen potilaasta, jolla todettiin keuhkoröntgenissä syövän etäispesäke. Hänet lähetettiin sädehoitoon. Sädehoitoklinikalla otettiin uusi kuva ennen hoitoja ja voitiin vain todeta, että mitään hoidettavaa ei ollut. Tai erään toisen helsinkiläiskollegani kertomuksen omasta taudistaan. Hänellä oli vaikea munuaissairaus, joka todettiin kaikkine mahdollisine näytteineen ja varmistettiin. Erittäin vaikea tapaus. Hänen elinaikansa oli ehkä muutamia vuosia. Hän on tänä päivänä täysin terve ja se on lääketieteellisesti varmistettu ja todistettu, että ihme on tapahtunut. Sinua siunata tahdon, jos olet väsynyt työstä. Tapahtuuko se kertaheitolla? No kyllä, niin voi sanoa. Tietysti itse sai varmuuden vasta 3-4 päivän päästä, kun oli röntgenkuvat otettu niin tästä jalan kasvusta, joka siellä tapahtui. Ja selän paraneminen tapahtui siellä tilanteessa. Se kipu, mitä sillä hetkellä oli selässä, hävisi siellä. Miltä se teistä tuntui, se paraneminen? Minkälainen tuntemus teille tuli sillä hetkellä? Kun rukoiltiin mun selän paranemisen puolesta, niin siinä pastori Juntunen pani käden selän päälle ja tuntui, että niin kuin siitä kädestä olisi levinnyt voimakas lämpö selkään. Ja sen jälkeen sitten todella selästä oli hävinnyt se jomotus, mitä siinä sillä hetkellä oli ollut. Röntgenlääkäri, joka tutki tämän kuvaa, niin hän ei oikeastaan sanonut varsinaisesti mitään, mutta kun puisteli päätään vähän ja kirjoitti sitten sen diagnoosin, että jalat ovat nyt saman mittaiset. Ja herra kaikkia, miten työpaikan ihmissuuden vaikeuksia. Andino foriando fandiat candino. Andonella foriando fordito foriando candino. Ja herra meidän Jeesuksen Kristuksen armoisen Jumalan rakkaus, pyhän hengen osallisuus olkoon sinun kanssa. Aamen. Pyhän hengen osallisuus olkoon sinun kanssa. Aamen. Aamen. Kaikkia sairautta. Porvoon tuomiokirkon aitaan nojasivat tilaisuutenne jälkeen mies, hänen vaimonsa ja naapurin rouva. Sanoivat, että onpa ihana olo ja että nojata täytyy, koska jalat ovat vieläkin ihan hyytelöä. Mitä tässä heille tapahtui? Pyhä henki kosketti heitä sellaisella voimalla, että he eivät kestäneet tuota kosketusta pystyssä pysyen. Usein kirkkotilanteessa, kun rukoilemme ihmisten puolesta, pyhä henki koskettaa voimallaan ja ihmiset kaatuvat. Jumala tekee työtään salatulla tavalla hoitaen ihmistä tuossa lyhyessä hetkessä. Tässä teidän parantavassa rukoilemisessa ne on yksi asia, josta kaikki voivat muodostaa mielipiteen. Se on teidän oma käyttäytymisenne. Miten te sitä kuvailisitte? Olen ihan samanlainen kuin ennen tätä rukoustoimintaakin. Joskus tunnen itseni melkein kuin sivusta katsojaksi. Ihmettelen, kuinka Jumala tekee työtään ihmisessä. Tämä viimeinen lause oli juuri kuvaus siitä, minkälaisena mä oon teidät nähnyt.
Minusta te tosiaan olette kuin ohikulkija omassa juhlassanne. Näytätte hajamieliseltä, katsotte kengän kärkiä tai kattolamppuja, jupisette epäselvästi käsittämättömiä asioita. Ette todellakaan vaikuta karismaattiselta sananjulistajalta. Näin ovat muutkin luonehtineet hyvin samalla tavalla. Ylivainio kirjoittaa kirjassaan: kuule, mies kestää ennemmin rahaa ja menestystä. Se kestää helpommin lottovoiton ja ministerin hatun kuin sen, että Jumala tekee siitä työkalua. Oletteko pelännyt, että tämä menee päähän? Harmin tapa saada Jumalan voima katoamaan on luulla itse olevansa jotakin. Ottaa siitä kunnia, mitä Jumala tekee. Väitöskirjan voimalla on todistettu, että rukous ei paranna, että niin sanotuissa uskonnollisissa tilaisuuksissa ihme paranemisia ei ole tapahtunut. Mitä tähän sanotte? Väitöskirjassa todistettiin myös, että ihmiset vain kokevat parantuvansa. Saan joka päivä ja viikoittain kertomuksia ihmisiltä siitä, kuinka he ovat parantuneet. Minun on vaikea sanoa heille, että te kuulkaa ole parantuneet. Ja että tuo, mitä lääkäri kirjoittaa tuosta luustorakenteen muutoksesta, ettei se ole totta. Joo, eli epilepsia, mikä todettiin tässä saman sykkyrään, niin neurologit oli sitä mieltä, että se epilepsia tulee ainakin jatkumaan koko loppuelämän ja todennäköisesti paheneekin. Joille ei ole tällä hetkellä minkäännäköistä epilepsia lääkitystä ja hän on täysin terve poika. Te katsotte, että hän parani rukouksella? Kyllä. Jalka rupesi märkimään niin, että siihen asennettiin märkää poistavat letkut jalkapöydän päälle. Kudokset hävisivät näiden letkujen ympäriltä niin, että lihakset ja jänteet olivat tyhjän päällä. Jeesus paransi Lasaruksen kuolleista, vaikka hän oli jo mätänemisvaiheessa. Minä ajattelin, että vaikka tämä minun jalkani haisi todella niin kauhealle, että minua hävetti, mä en tiedä mihin mä olisin sen pannut, sen jalan, kun vieraita esimerkiksi kävi minua katsomassa. Niin mä ajattelin, että tämä ei ole mikään ihme, vaikka tämä paranee. Kerta mätänemistilassa oleva kuollutkin on noussut kuolleista. Ja Pirkko ja Seppo kävivät rukoilemassa ja kun he hoitivat sitä, niin aivan silmissä 2-3 viikossa tämä haavauma rupesi täyttymään uudella kudoksella. Ja nyt minä kävelen tällä jalalla. Osaston ylilääkärikin nähdessään tämän sanoi, että ihme on tapahtunut. Pysäytän hetkeksi 20 vuotta vanhan ohjelmani esittämisen. Me kaikki haluaisimme tietää, mitä näille niin sanotuille ihmeparantuneille on myöhemmin tapahtunut. Tavoitin joitakuita, mutta eri syistä johtuen en päässyt haastattelemaan yhtäkään. Nyt on niin kiire. Voi, siitä on niin kauan. Olen kyllä edelleen terve, mutta en halua asiasta julkisesti enää puhua. Ei väkisin. Jotain vastaukset kuitenkin kertovat. Ikään kuin autetuksi tulemisessa olisi jotain hävettävää. Andonella fordiata fordiata. Candina. Andonella forianda candonella fordita. Santa prata forianda fendina. Niilo Ylivainio kirjoittaa kirjassaan: jos minä en itse tuntisi Jumalan antamaa voimaa, en menisi kenenkään puolesta rukoilemaan.
Hänen piti siis tuntea tämä voima. Kun te menette kirkkokansan eteen, tuleeko joskus rimakauhu, että sitä voimaa ei olekaan? Tunnen rimakauhua oikeastaan aina ennen sanan ja rukouksen iltaa, ennen tuota rukoushetkeä. Tiedän, että mitään ei tapahdu, jos Jumala ei tule. Ja tiedän, että hänellä olisi monta hyvää syytä olla tulematta tuohon hetkeen. Ja kuitenkin hän aina tulee ja tunnen tuon voiman. Mitä te jupisette siinä itseksenne, kun sitä ei ymmärrä silloin, kun te rukoilette? Paitsi että puhun ihan selkeää suomen kieltä, rukoilen lyhyesti suomeksi. Käytän sitä kieltä, jonka olen saanut joskus Jumalalta. Raamattu puhuu kielillä puhumisen lahjasta. Se on rukouskieli. Käytän sitä. Tästä haastattelusta puuttuu yksi elementti, joka on aivan ominaista Seppo Juntusta. Teillä on ihan hyvä hymy, mutta tänään te olette esiintynyt kuin haudankaivaja. Miksi? No, uskonto on hyvin vakava asia. Jeesus, minä ylistän sinua, rakas siunattu vapahtaja, siitä, että tänä iltana, Jeesus, sinun pyhä henkesi on laskeutunut tämän joukon ylle. Minä kiitän, Jeesus, siitä, että juuri nyt, tässä ja nyt, monet kokevat ja vapautuvat sairaudestaan, kivustaan, tuskastaan. Kiitos, Jeesus, että sinun pyhä henkesi tekee eläväksi meidän kuolevaiset ruumiimme. Jeesuksen nimessä vapautan sinut sinun selkävaivastasi nyt ja lopullisesti. Jeesuksen nimessä vapautan sinut sinun synneistäsi ja masennuksestasi nyt. Amen. Fritt. Pris herre min nya tungor och du har fått den. Vilka ser tunt ut nu? Oj! Amen! Pris herre! Jeesuksen nimessä vapautan sinut sinun synneistäsi nyt. Kiitän nyt Jeesusta ensi kerran elämässäsi. Jeesus avaa heidän sunnussa. Varmassa haluja. Se tulee nyt. Vapautan sinut sinun vaivastasi nyt. Juuri kun se rukous loppui, niin heti tajusin sen, että kuulen molemmilla korvilla. Kuulet ihan hyvin. Kyllä. Kumpi se oli se huono kuuloni? Tämä. Kiitos Jeesus siitä, mitä olet tehnyt lapsellesi nyt. Vapautan sinut sinun selkävaivastasi nyt ja lopullisesti. Kiitos. Jeesuksen nimessä vapautan sinut nyt. Tämä mykki alkoi puhumaan hallelujaa. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Jeesus. Kiitä Herraa. Kiitos Jeesus. Sana sanoo, minkä te päästätte maan päällä, se oleva päästetty taivaassa. Jeesuksen nimessä minä vapautan sinut nyt. Minä sain sellaisen voimankosketuksen, että henki laski mun täytettämään säiteet, vettä säiteet, santa vaihdessa, että mä vaatan sarikotista.
Minne te ohjelman jälkeen katositte? Kiertämään Suomea ja tapasin 2 miljoonaa suomalaista. Kirkot oli aina täynnä ja tuhansia ihmisiä jatkuvasti edessä. Se oli aika rankkaa. Illat alkoi joskus kello 18-19, saattoi loppua vasta aamuyöstä. Selvisin hengissä. Te olitte jonkinlainen parannusautomaatti. Mihin valintanne perustui? No oikeastaan media siitä loi. Media teki musta ihmeparantajan. Mä olin nähnyt, että ihmisiä parantuu rukouksen kautta. Mutta kai mä olin jonkinlainen jatke myöskin siihen tyhjiöön, minkä Niilo Ylivainio jätti. Ihmisiä kaatu kirkossa ja se tavoitti, sille oli kysyntää. Ja ihmiset kävi kokeilemassa, minkä sortin ihmeparannusta on luvassa. Pitääkö tämä ymmärtää niin, että olisitte mieluummin pappi kuin lääkäri? No, mä olen kyllä pappi kutsumukselta, niin mulla on paljon ystäviä lääkäreinä. Mä näen se, että se on vaikea homma, mutta sanotaan, että tässä joutuu olemaan pappi, mutta pikkusen lääkärikin. Onko semmoista paratiisia olemassa, jonne ei käärme olisi tullut tai ainakin yrittänyt? No tuskinpa. Kyllä tämä on aika kova kenttä ollut ja harvinaisen raadollinen. Tämä on ollut joskus mun mielestä vaikeampi kuin normaali yhteiskunnassa toimia hengellisellä kentällä. Minkälainen oli teidän paratiisinne käärme tai on ollut? No varmaan sitten niin kuin tavallaan paikalle tulijoita olisi ollut paljon, että tervetuloa vaan. Ja siinä on joku pappi sanoi, että heidän kirkossaan voidaan rukoilla Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja sitten lopuksi puukotetaan selkään. Niin ehkä semmoinen voi olla ihan tuttua. Tunnistin ainakin hänen sanansa. Sanoitte 20 vuotta sitten, että Jumala tekee työtään salatulla tavalla. Minkälaisia asioita teiltä on salattu? No toi on vaikea kysymys. Jumala on salattu Jumala. Mutta että tämä näkymätön Jumala, joka on salattu, niin tulee kuitenkin näkyväksi Jeesuksessa. Ja ehkä se konkretisoituu monella tavalla usein parantumisessa, mutta että parantumisen mysteeri on varmaan mysteeri lääkäreillekin. He näkevät sen lääketieteellisen prosessin, mutta rukouksen kautta parantuminen on kyllä vielä ihmeellisempi juttu. Miten sen kaltainen työ, jota aikanaan teitte, kun ihmisiä oli tuhansia ja tuhansia, niin miten se työ tällä hetkellä voi? Voiko hyvin vai huonosti? No periaatteessa mä jatkan ihan samalla tavalla. Rukoilen sairaiden puolesta ilman mediaa ja ilman suurta kohua. Ja joudun varmaan tekemään siinä valintoja, että haluaako pitää mainettaan niin kuin yllä parantajana vai pappina. Ja mun peruskutsumus on kuitenkin julistaa ihan ristin sanomaa ja myös rukoilla sairaiden puolesta. Että siinä ei ole semmoista sensaatiota eikä semmoista kohumeininkiä ja se on asettunut omiin uomiinsa, mutta kyllä siinä ihmeparantajalle tapahtui myöskin ihmeparantuminen, että nyt mä saan kutakuinkin olla ihan Seppo Juntusen näköinen ja kokoinen ja oloinen, eli olla enemmän oma itseni. Silloin mä olin jotenkin Jumalasta seuraava.